Intervalliharjoituksessa yhdistetään nopeaa ja hidasta juoksua. Intervallit voivat olla esimerkiksi 50 metristä 2000 metriä pitkiä. Tällä saavutetaan se, että pysytään pitämään kovempaa vauhtia pienemmällä kuormalla. Esimerkiksi ensiksi juostaan 5 minuuttia kovaa ja sitten palautellaan 3 minuuttia kävellen, jonka jälkeen taas juostaan 5 minuuttia kovaa. Intervallit kannattaa aloittaa rauhallisesti, jotta loppuun päin pystyy kiristämään, jolloin harjoitus säilyy nousujohteisena ja näin myös laadukkaampana.